Joo, 61-vuotispäivää, 6.9. Maauimalaa jälleen. Täällä oli parkkiruutu ja nyt oli muutama paikka. Ei tarvinnut kauheasti mettästellä, mutta ajatellaan, jos tässä nyt kokeilisi tätä vesijuoksua. Sillä että helvetin vyötärö tuolla kerta. Ei ainakaan ilman sitä onnistunut, muutama kerran koittanut. No tätä fysioterapeutti YTHS:ltä suositteli, niin pannaan koittaa, että muillekin lohtua ja kannustusta, että ette ole ongelmien kanssa yksin, kun Tampereella, kuten muuallakin, maailmassa oli semmoinen idiotismi vallalla 80-luvulla, että jos oli polvikierukoissa vikaa, halki tai muuten, niin ne vaan poistettiin. Sitten kiva, kun rupeaa tulemaan ikää, niin saatana nivelrikkoa tulee ja polvi ei ole enää suora, niin sitä sitten rämmitään ja rämmitään. Juoksu muuttuu olemattomaksi ja tiukka kävely, niin se on ainoa mitä pystyy. Ja tennisverkolle ei enää singahdella, mutta semmoista reipasta kävelyä enintään. Mutta niin jatketaan kohti altaita, maa uimala takana. Tämä uusi tämmöinen lasten mikä liikennepuisto tuossa ja tukkaputkella. Mennään. Ollaan yhteyksessä. Helvetin kova ilma tuli syntymäpäiväksi. Jos olisi uskovainen viimeisen paljon, että tuli oikein luojan siunausta, Herran siunausta. Sen kunniaksi tietenkin pitäisi käsi nousta, mutta hankala vuoron kassi toisessa ja toisessa kamera. Ollaan yhteyksissä. Eurovaaliehdokkaan esimerkiksi käytettävissä. Valoisella mielellä, sinivalkoisen taivaan alla. Se on moro.